Mä kävin eilen treffeillä ja ne meni erittäin hyvin. Ne koostui 4 eri paikasta. Me käytiin ensin Uspenskin katedraalilla, todella mahtava sisustus. Ja siinä tulee vähän semmonen fiilis, kun sä olisit ulkomailla, kun se on niin paljon turisteja ottaa kuvia. Niin se on kiva semmonen kokemus. Tämän jälkeen me sitten mentiin kauppatorille, Helsingin kauppatorille. Ja siinä sitten teltassa nautittiin lohikeitot. Hengityshöyryä, vähän semmonen uutuinen iltapäivä. Todella romanttista. Tämän jälkeen me mentiin vielä ottaa yhdet leivokset ja korvapuustit Robert's Coffee Jugendi, joka on muuten erittäin mahtava kahvila. Ihan vaan jos haluat mennä vaikka kahvilatreffeille, niin semmonen historiallinen kiva meininki ja jätskibaarit ja kansi käydä siellä, se on makea mesta. Ja tämän jälkeen me mentiin vielä Oodiin, kirjastoon. Hengailtiin siellä vielä hetki, juteltiin, katseltiin vähän meininkiä ja sitten se loppui siihen. Tämä oli molemmille erittäin kiva päivä. Minun treffikumppani laittoi vielä peräviestin, että kiitos päivästä. Oli todella mukavaa. Kiitos itsellesi. Tämähän ei vaadi mitään överipanostusta, mutta mitä se vaatii? On vähän ideointia.